sisään. Hän on sielläkin, hän tulee niin rauhallisesti. Hän kävelee niin rauhallisesti. Ja sitten tosi ihana tämä sosiaalisuus, tämä on tosi viehättävä. Aika paljon portsuja tapaa, jotka niin kuin ei anna koskea. Joo, naisia on. Ja sitten myöskin siis täällä on semmoinen, joka teki näitä hyökkäyksiä. Aina kun sä katsot sitä, niin sieltä tulee hyökkäyksiä, vaikka se uskalla kiinni käydä. Mutta tavallaan tuli kuitenkin. Tuli päin, joo. Ja sitten toki sit se helpotti, kun ruvettiin tekemään, niin eihän sitten enää tietenkään, mutta siis tosiaan on käynyt sellaisiin aggressioonkin jollain kohdalla. Mutta on aivan ihana tämä sosiaalisuus. Myöskin tulee miellyttävä ihmistä, että vaikka hän hyppää, niin se ei ole sillä lailla, että kaadan sut, vaan hän niin kuin, tavallaan nojaa siinä. Niin. Erittäin hyvä itsehillintä ja oppii tosi nopeasti sen alun sieltä, eli sen, että opitaan se piteisyylintä, niin siinäkin pennuilla on eroja. Tosi hyvä itsehillintä on. Eleet, virheetön, kertoo siitä, että oikeasti hän hyvä lukee eleitä, mutta myös hän keskittyy, hän jaksaa keskittyä, hän jaksaa harkita ja pohtia ja katsoa. Et ei ole kiire. Hän haluaa vähän lelujaustella tuolla. Ja V-aika, 4 sekuntia, eli siellä niin eleet ja V-aika, niin parhaimmat, mitä ne voi tulla sieltä. Huomaat sen siellä sitten tietokannassa. Mahdoton tehtävä, niin siellä hän tekee enemmän itsenäistä. Hyvin, mä olisin odottanut täältä kyllä tosiaan, että tämä tarjoaisi enemmän niitä juttuja, mutta mulla tuli myös sellainen olo, että se oli vähän niin kuin, että ai ai sitten. Niin tuli vähän semmoinen, että nyt ei ole kyllä vähän kamala juttu, että minä lähden sitten muualle. Niin. Nyt hän on lelu fiiliksissä. Katoppa, täällä, sä oot tänne. Ota tää. Oi, yes. Eli tuli semmoinen pieni hämmennys ja siinä näkyy se herkkyys justiinsa. Ja sitten etenkin, niin se, vaikka se kiinnostaa muutenkin hajut ja muuta, mä näin jotenkin mun mielestä oli enemmän sijaistoimintaa, koska sitten kun ne avattiin, sitten oli niin helpottunut, että hän tarjoamaan miljoonia asioita, joita hän ei ehkä niin ihan rohkaistunut tarjoamaan siinä vielä. Että se jotenkin hämmentyi siitä, että me ei puhuta eikä katsota häntä. Että itsevarmuutta. Niin, itsevarmuutta kyllä. Että se oli jotenkin ehkä semmoinen hänelle semmoinen, jotenkin mun mielestä on aika sillä lailla tyypillistä Jekulle. Joo. Se ei ole, kun mä sanoinkin tuossa kasvattajalle, että ei vaikuta semmoiselta, että se on niin maailman rohkeampi. Joo. Mutta se on niin järkevää ja se on kiva elää. Se on järkevää ja sitten on myöskin semmoinen, se on niin herkkä. Joo. Eli tossakin musta tuntuu, että sille vaikutti niin paljon se, että me ei puhuta eikä katsota häntä. Koska jos me oltaisiin katsottu häntä, niin hän olisi varmaan silloin, että mun odotetaan jotain. Niin hän olisi voinut tehdä temppuja, mutta kun me ei katsottu eikä puhuttu, niin tuli semmoinen hämmennys. Ja sitten purkaantui oikein, kun se on helpottu sen tunteena, että ihanaa puhukittaa sinulle. Ei ole loukkaantunut mulle mistään. Joo, että semmoinen ihana herkkyys. Mutta mikä pitää pitää mielessä tokikin. Joo. Kyllä. Ja se mallioppiminen on ihan superhelppoa, että tämmöiset kannattaa sitä mallioppimista, jos on jotain, niin kaikki mitä kykenee. Koska tämmöiset, jotka jaksaa katsoa, keskittyy, niin nämä imee sitten siihen kaikkeen. Täällä se oli niin helppoa, superhelppoa. Ja sitten hauska on tää tämmönen vastakohta, tää leikkisyys, koska sillähän sä saat sen tukeen sitten kaikkiin noihin, mitä sä treenaat, niin loppuviimeen nostettua tällä lelulla. Joo, että on kiva. Ja motivaatio on ihan superhyvä, keskittyy ihan superhyvin ja hieno se keskittyy, se ei kiire mihinkään. Se ei pelkää mitään. Ja täälläkin me ollaan ruvettu kirjaamaan nykyään sitäkin uutena, koska siis moni koira pelkää, että kännellä tapaa tai sylitellä tapaa, vai pelkää, että mamikoilla on sitä. Mutta hänellä ei ole mitään. Ja sitten alusta menee tosta vaan, että pikkusen tarvii pieni uusintokierroksen siihen ritinälle. Ja sitten kun ymmärtää, että kiva mennään, niin okei sitten selvä. Eli kaiken kaikkiaan kyllä aika synkis peli. Joo. Todella synkis. Mutta tietenkin kaipaa sen sun toisen koiran tuloksen. Katsotaan, minkälaisia. Okei, just. Joo.